Hyvää huomenta Inderesin kuulijat. Eilen oli Nokia-päivä ja me siirryttiin lisäpuolelle. Joo. Mistä johtuu? Tiputettiin vähän suositusta. Iso kuva Nokiassa sinänsä ennallaan. Eli se meidän näkemys siitä, että Nokia on nyt selkeästi alle yhtiön käyvän arvon hinnoiteltu. Se on matalasti arvostettu. Ja sykli on nyt taittumassa parempaan suuntaan. Se on edelleen ennallaan. Se ei ole muuttunut ton eilisen tulospettymyksen jälkeen mihinkään. Minkä takia me ollaan nyt pikkasen varovaisempi suosituksessa ja etenkin lyhyellä tähtäimellä on se, että tässä on nyt kasattu aika kovat odotukset yhtiön puolesta tuonne loppuvuodelle. Meillä on pieni tulosvaroitusriski loppuvuodessa ja analyytikolle kaikista pahinhan on se, että sä meet tulosvaroituksen suosituksella. Eli sen puolesta mä olen vähän varovaisempi ja jos tuota Nokian eilistä kommentointia vähän tarkemmin lukee ja analysoi, niin on siellä pikkasen tullut myös lisää epävarmuustekijöitä. Eli tavallaan rima on nyt loppuvuodelle entistä korkeampi, koska toi toka neljännes oli niin heikko. Ja sitten muutamia uusia epävarmuustekijöitä on vielä ilmaantunut tähän. Eli tavallaan ennusteriskit on myös kasvaneet. Loppuvuonna joudutaan vielä aika paljon jännittää. Eli tuleeko se tulosparannus, kun nyt alkuvuoden verkkoyksikön liikevoitot oli siinä vähän päälle 1%. Loppuvuonna pitäisi tehdä 10%. Tokalla puoliskolla, se ei ole mitenkään mahdoton, ei mitenkään epärealistinen. Toka puolisko on aina vahvempi, tilauksia pitäisi olla kirjoissa, mutta epävarmuutta on. Miten sitten iltapäivällä eilen tuo konferenssipuhelu ja suuri viimeksi huoku kvartaali taaksepäin itsevarmuutta näkymistä, joo, niin missä nyt mennään? No, onko luottamus samalla tasolla? Oli siellä luottamusta edelleen, mutta ei ihan yhtä vahvaa semmoista ja vakuuttavaa optimismia tuohon loppuvuoteen. Niin kuin sanoin, niin vähän näitä uusia riskitekijöitä on ilmaantunut, mutta edelleen yhtiö oli erittäin luottavainen siitä, että ensi vuonna tulee tulosparannus, selkeä tulosparannus ja 2020 vielä voimakkaampi tulosparannus. Eli se, että tämä sykli on nyt taittumassa ja lähdössä parempaan, niin se on ilman muuta ennallaan. Siinä ei mitään muutoksia. Mutta itse asiassa sen konferenssipuhelun perusteella, niin tässä on vähän ironisesti nyt käymässä niin, että niin kuin mä kirjoitin, että 5G on vähän niin kuin sittenkin tulossa liian nopeasti. Joo, jotain käytännössä tarkoittaa. Positiivinen ongelma. 5G tulee liian nopeasti. Se tarkoittaa sitä, että isot operaattoriasiakkaat, ne on aikaistanut niiden 5G-aikatauluun, mutta niille ei oikeasti ole tälle vuodelle budjettia tehdä siitä, koska ne elää niiden budjettiensa kanssa. Niin ne yrittää rahoittaa sitä aikaistusta niiden verkkotoimittajilla, niin kuin Nokialla. Mm-hmm. Ja tämä on yksi asia, eli ne vaatii enemmän nopeammin ja niille on rahaa maksaa siitä. No minkä takia Nokian kannattaa tähän kuitenkin lähteä ja uhrata lyhyen tähtäimen kannattavuutta, siihen perustuu siihen, että nyt pitää saada sitä jalansijaa näissä 5G-toimituksissa, niissä isoissa operaattoreissa. Eli sun kannattaa lyhyen tähtäimen marginaaleja uhrata, koska sitten pidemmässä juoksussa se on erittäin stikiä liiketoimintaa ja sä pääset sen jälkeen toimittamaan huomattavasti korkeammilla marginaaleilla. Eli tää on tämmönen lyhyen tähtäimen ongelma. Toki se myös osin kuvastaa sitä, että nämä on hiton vaativia asiakkaita ja sen Nokian arvoketjuasema on haastava. Että ei tämä helppo markkina, osittain tämä myös kertoo siitä. Toinen tähän hyvään markkinaan tai piristyvään markkinaan liittyvä ongelma komponenttien saatavuudessa on pulaa. Kehitystiimit on ylikuormitettu ja niin edespäin. Eli miten isoja ongelmia näistä on kokonaiskuvan kannalta? Että vähän haastava. No ei kokonaiskuvan, jos katsotaan vuoteen 2020. Lähivuosia, niin ei merkittäviä lyhyen tähtäimeen ja nimenomaan tuohon loppuvuoteen liittyen, ne on ilman muuta kohonneita riskitekijöitä, näin voisi sanoa. Mutta joo, 5G tulee odotettua nopeammin ja nyt se onkin vähän sitten se
nopeutunut aikataulu onkin tavallaan vähän ongelma, mikä on pikkasen ironista. Mutta. Ja vielä voisi tuosta nostaa esille tuo luottamus Suriin, että yhtiön johto on. Onko oikea niin, mies? Se on ihan hyvä kysymys, että voiko mun mielestä, siis sinänsä Nokia on mun mielestä hyvin johdettu yhtiö. Sinänsä niin se on ihan hyvä kysymys sijoittajillekin, että niin kuin, luottaako Suriin ja hänen puheisiin, koska me ollaan valitettavasti vielä siinä tasolla, että tämä kaikki perustuu aika paljon siihen, mitä yhtiön johto puhuu ja lupaa, mitä he ohjeistaa lähivuosille. Itse niin kuin, itsellä vielä on se luottamus siihen, että ne tulee toteutumaan, monet merkit viittaa siihen. Toki se uskottavuus sitten murenee, jos se ei toteudu. Hyvä puoli on se, että jos katsoo Nokian arvostustasoa ja osakekurssia, niin ei osakemarkkinat mun mielestä oikein hinnoittele ihan sitä, tai läheskään sen tasosta suoritusta, mitä Nokia itse ohjeistaa esimerkiksi vuodelle 2020. Eli mun mielestä osakemarkkinat ei usko ihan täysin siihen, mitä Nokia niin kuin lähivuosille lupaa. Ja se on tietysti hyvä asia niin kuin osakkeen kannalta, että ne odotukset ei ole niin korkealla, koska sitten jos tästä nyt saadaan niitä hyviä neljänneksiä ja vähän tulosta ja niin, että me ei olla enää niiden niin kuin puheiden varassa, niin kyllähän sen osakkeen arvostusta pitäisi sitten lähteä korjautumaan ja sen puolesta niin kuin analyytikkona en näe itsellä hirveästi muita vaihtoehtoja kuin lisää niin kuin positiivisella puolella pysyä. Juuri näin, eli iso kuva ennalla ja pieniä tummia pilviä ilmestynyt jotenkin loppuvuotta ajatellen. Joo, näillä mennään loppuvuoteen. Laittakaa Inderes Q&A:ihin kysymyksiä, jos jäi jotain mietityttämään Nokian tilanteesta. Yes. Kiitos. Hyvää viikonloppua.